Moikka! Moni on varmaan nyt viime päivinä pohtinut taas, että mitä havussa oikein tapahtuu. Ja me ollaan tehty näitä videoita aikaisemminkin ja ajateltiin, että nyt voisi olla hyvä hetki ehkä tulla vähän omin sanoin kertomaan, että mikä meillä on meininki. Just julkaistiin uutta blogia ja tietoa siitä, että Airex ja Otto ND jää nyt pois meidän rosterista. Ehkä jos tätä lähdetään tarkastelemaan tätä asiaa, niin pitää hypätä varmaan tuonne vuoden päähän. Silloin oli Elisa Masters 23, mikä meni meidän osalta oikeastaan niin kuin yli odotusten. Pelattiin lavalla semifinaalissa. Voitettiin kaksi kovaa joukkuetta lohkoissa. Tosi hyvä meininki. Ja porukalla oli hyvä fiilis pelaa. Mutta siitä Mastersista alkoi sitten tietynlainen alamäki. Et sen jälkeen ihan oikeastaan tähän päivään asti ne pelit ei ole mennyt kovinkaan mairittelevasti. Alkuvuonna rupesi menee pelit jo tosi huonosti ja sitten siinä kohtaa tulikin sitten pelaajalähtö ja Banjo hyppäsi pois jossain kohtaa. Sen tilalle otettiin Puuhaa pelaamaan. Slovi jäi pois jossain kohtaa. Ja sitten siihen tuli Jelo tilalle. Ja tässä on ollut vähän semmoinen oikeastaan jo melkein niin kuin kohta kahden vuoden ajan, että ollaan aina tehty niin, että on tullut yllättäviä poistumisia. Että joku pelaaja on jäänyt pois ja sitten ollaan koitettu nopeasti löytää siihen joku pelaaja tilalle. Nyt me asetettiin syksyn osalta semmoinen tavoite, että me halutaan pelata Elisa Mastersissa 24. Ja sitä varten haluttiin tehdä myös muutoksia meidän valmennuksessa. Xarte jäi pois. Kiitos Xartelle, Mikolle, kaikesta duunista havun parissa ja terkkuja sinne. Sitten otettiin Peku siihen tilalle ja ennen kuin Peku tuli mukaan, niin me käytiin hänen kanssaan pitkä keskustelu siitä, että mitkä on havun tavoitteet, mitkä on hänen tavoitteet, jos lähdetään tätä hommaa vähän uudistamaan, että miten Suomessa tehdään Counter-Strikein valmennusta. Ja oltiin siinä hyvin pitkälti samoilla linjoilla, että miten pitää saada jotenkin vaikutusta siihen pelaajan arkeen ja siihen perustekemiseen, mitä löytyy, ja tietynlaista struktuuria ja nostaa vaatimustasoa myös sen suhteen, että miten harjoitellaan ja myös siihen, että mitä muuta siinä henkilökohtaisessa elämässä tapahtuu, ihan liikuntaa ja muuhun myös liittyen. Ja lähdettiin Pekun kanssa tekemään hommia ja tosiaan toi tavoite mielessä, että Mastersissa halutaan pelata ja paljon oli hyvää tekemistä, että joukkueella oli tosi hyvä meininki. Mä sanoin jossain kohtaa, että pitkästä aikaa on semmoinen tiimi, missä ei oikeastaan ollut hirveästi mitään sellaista kemia niin kuin haasteita, vaan kaikki pelasi hyvällä fiiliksellä ja oli hyvä meininki, vaikka tulikin häviöiden perään. Ja nyt me sitten tuohon Mastersiin liittyen asetettiin se tavoite hallituksessa ihan havulla, että halutaan siellä olla. Ja nyt kun siihen ei päästy, niin sitten tultiin siihen tulokseen, että jotain on nyt tehtävä. Ja sitten kun me lähdettiin tuon kokonaisuutta miettimään, niin siinä ei oikeastaan ollut, että nyt pois jäi Airax ja Otto, mutta siinä mietittiin ehkä enemmän siltä kulmalta, että joku tässä havun tiimipelissä nyt mättää ja siinä kokonaisuudessa on joku isompi haaste, mitä pyritään lähteä ratkaisemaan. Ja siinä mietittiin eri vaihtoehtoja, eikä tämä, itse en näe, että tässä nyt niin kuin syyttävä sormi suoraan osoittaisi niin kuin nimenomaan just Jussiin tai Ottoon, vaan siinä oli se kokonaisuus, mikä piti muuttaa ja ehkä katsoa myös tulevaisuuteen. Sitten päädyttiin yhdessä hallituksen ja Pekun kanssa tämmöiseen ratkaisuun pelaajien suhteen.
Ja nyt mikä meillä on ajatus, niin me halutaan lähteä, me ei haluta tehdä niin kuin me ollaan nyt tehty monta kertaa, eli mahdollisimman nopeasti jostain joku tilalle, että päästään taas heti bräkkäämään ja pelaamaan, vaan nyt me halutaan miettiä tarkasti se, että minkälainen se kokonaisuus tulee olemaan ja minkälainen se on se pelaaja tai ne pelaajat, uudet pelaajat, ketkä tuohon tulisi ja miten heidän roolit ja tekeminen sitten sopii tuohon meidän uuteen ajattelumalliin, mitä halutaan myös sitten Havun tiimissä tuoda. Eli nyt vaikea sanoa sitä aikaa, että kauan tuossa menee, on taas sitten viisi kaveria serverillä, mutta sen eteen tehdään koko ajan taustalla töitä ja käydään eri vaihtoehtoja läpi. Mutta halutaan nimenomaan lähteä rakentamaan semmoinen toimiva tiimi. Moni on kysynyt myös sitä, että tämä on ollut paljon puhetta siitä, että Suomi CS on huonossa jamassa ja täällä ei ole pelaajia tarpeeksi muuta. Toki siinä on omat haasteensa, mutta sitten mä haluan aina palata siihen, että miksi Havukin lähdettiin perustaa aikoinaan. Me halutaan tukea suomalaisia pelaajia, me halutaan viedä skeneä suomalaista CS:ää myös eteenpäin. Ja ainakaan tässä kohtaa ei olla mietitty niin kuin ulkomaalaisia pelaajia, vaan halutaan luottaa siihen, että me pystytään suomalaisella pelaajistolla kasaamaan semmoinen joukkue, mikä pystyy kilpailemaan tarvittaessa myös kansainvälisesti kovalla tasolla. Ja mä uskon, että siihen kyllä päästään. Mutta varmasti se vie oman aikansa. Kiitos teille kaikille, kun seuraatte, kannustatte. Tehkää niin jatkossakin. Ja jos herää kysymyksiä näihin asioihin liittyen, aina voi laittaa somekanavissa viestiä tai mullekin voi laittaa viestiä. Ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa kaikille. Moro!